Kiitos kaikille tuon uutta videota Koitista. Tää on edelleen vähän semmoinen peli, että vaan pelaa välillä. On tylsää. En sitten mä laitan tuon peli kiinni. Ai jumalauta, kun tätä ovea ei ikinä voi laittaa kiinni. Joo. Lähdetään sitten pelaamaan. Team 2. Team 3 olisi nyt varmaan aivan nyt ja sitten se olisi kanssa. Jossa ehkä Diamondi. Ja sitten meillä pelaa. Tässä on mun asut, jos jotain ne kiinnostaa. Että jos haluatte laittaa kommentteihin, että jolla asulla mä tuun pelaamaan ensi voittivideossa. Että ei se mua haittaa. Olisi ihan kiva, jos otettaisiin tällä kertaa se voitto. Eikä vaan tappoja. Koska muuten voi olla, että yhdestä tapasta saa 6 jossain, että jos otetaan vaan paljon tappoja ja mielestäni yksi voittokin se olisi ihan kiva. Kiva juttu. Näyttää ehkä. Voisi näyttää, mutta näytin jo. Nyt tuskin nyt ketään kiinnostaa. Että näytiks mä noita vai ei. Vai ainakin toivon. Tähän paimoitetaan 2 peliä. Jos eka peli menee hyvin, sitten ehkä otetaan vaan 1. Mutta jos molemmat menee sille ihan okosti vai ihan suikeasti, sitten otetaan 1 peli. Ja vois lentätä. Koska lentetään tonne. Toi kyllä idiotisti tossa ton pussitaksen alla. Tossa olisi junaakin, mutta ei nyt mennä siihen. Älkää sit ihmetelkö, jos vähän tää mun pelituoli naksuutaan sen vanha pelituoli, että ei oikein öljytty, että tää saattaa naksua. Tuli vähän huono länni, mutta oli ne kaikki menee tuonne itse kaupunkiin, että mulla ei oo mikään hätä tässä. Vai on? Oikeestaanko? Se oli aika helppo tappaa. Tää kaveri ei löytänyt asetta näköjään itselleen. Oli tullut vähän kiire.
Ja sitten ehkä huomenna saattaa tulla maisteluvideo. En ole ihan varma, mutta saattaa tulla. Mutta jos ei tule ehkä sitten noin viikon päästä. Vai sitten sunnuntaina jotain semmoista. Ehkä mä otan tosta tuolla haulikolla. Potinkin puoleen ja nyt menee. Onks vaikea tappaa? Okei. Mä tiedän, kannattaako mä mennä, kun mä kävin potteja. Oho. Mennään sitten. Mennään. Tässä nyt ilmaisia toppeja. Ja tässä. Kyllä näyttää itekin jakea. Tää hitsiä. Tää. Joo, kaverilla pikkuinen aimi. Tää helvetti. Tää pitsiä. Ottos. Joo. Tää hetsiä. Kaveri, jos vaikka soittaisi tanssi. Tää helvetti. Ei vissiin oli vähän kovemman luokan oimi sit siinä. Ainakin nopeammin. Hitsiä. Ihan oikeesti. Et se on mitään jäikää. Helvetinmäinen aimi. Pitäisikö käydä paimaa? Ei. Nää tonne katsotaan. Koska pajukkaa.
Muistan vielä silloin, kun Peter Iffing oli coachi, mutta ei olekaan enää mikään coachi. Musta tuntuu, että se on joko toi tos vai sitten tuolta toi Fencing Files. Tänne tulee kyllä. No näyttää siltä, että on just aloittanut tän pelin, mutta en todellakaan tuomio, että se saattaa olla siltä ihan itse hyvä pelaaja. Okei, mitä? Mä otan valmiiksi tohon nyt. Hui saatana. Hyi helkkai. Jos sulla olisi ollut tää haulikko, mä olisin ollut niin kuollut. Toivottavasti Jukka on lähtenyt pois. Ai. Miks taas tämmösiä vitsivammaisia? Ole esi. Ai. Yes. Tää on vähän tiukempi. Siinä mielessä tapahtuu ikävästi. Mä kyllä tiedä yhtään, että oikein mitä tuossa tapahtuu, mutta tapahtuu mitä tapahtuu. Tää kertoo se, että selvittiin elossa. Hei, pakka nyt se. Siellä näkyy vielä vähän lisää porukkaa. Semmoinen Jumasalon tyyppi. Jos vaan olisi imppu. Keikestähän juna. Iskeike. Okei.
Hei, mulla on hyvä aimi. Mulla on hitsi hyvä aimi näköjään. Tuli jo taas yksi metkitti vaan. Tuossa olisi näköjään outoa, jos voi mennä tyylään kyytiin. Se lähtikin siitä aika nopeeta se tyyppi. Mä en tiedä yhtä kuinka hyödyllistä se oli. Se lähtee nyt ton tyypin perään. Saatiin ainakin ilmanen tappo siitä. On toiski tonkin voinut helpommin tehdä. Vaikka sillä, että olisi vähän parempi aimi.